Jes, mulla on tässä Teemu Pulkkinen mukana. Ja nämä on sulle nyt ensimmäiset miesten MM-kisat. Millä fiiliksillä sä oot lähtenyt liikkeeseen? No tosi hyvillä fiiliksillä. Mikäs tässä? Meillä on tosi hyvä porukka kasassa ja pelit on lähtenyt hyvin liikkeelle, niin kyllä tässä on ollut hauskaa so far. Joo. No sun lähti jo niin harjoitteluottelussa tosi hyvin peli liikkeelle, niin mikä sulla on niin oma fiilis nyt, kun kisat on käynnissä sun omasta pelistä? No joo, totta kai sitä aina katsoo peliä sille, että aina pystyy parantamaan, mutta ykkössä oli mukava päästä mukaan joukkueeseen. Se oli vähän vaikeampi kausi Detroitissa ja hienoa, että pääsi mukaan onnistu harjoituspeleissä ja nyt on pelejä paljon vielä jäljellä, että 3 peliä vasta pelattu, niin kuin sanoin, aina voi parantaa, mutta ihan jees. Niinpä. No täällä nyt ollaan Pietarissa, mutta täällä on tosi paljon Suomi-faneja, niin mikä on se fiilis, että tullaan niin tänne, mutta kuitenkin katsomot on oikeasti sinivalkoiset? No totta kai se on hienoa, että ollaan lähellä Suomea ja niin saadaan paljon omia faneja tänne, niin kyllä se on aina hieno pelata, kun on ääntä hallissa ja varsinkin kun Suomi-huudot kaikuu, niin mikä se hienompaa. Niin vaikuttaako se peliin sitten, kun oikeasti kuulee sen kannustuksen? No totta kai se on aina hienoa, että sua kannustaa eikä vastustajajoukkoja. Se on hienoa, että ollaan saatu paljon Suomi-faneja tänne, niin kyllä siitä aina pientä ekstra latausta on. Joo. No miten teillä on ollut kuitenkin täällä välipäiviä, niin mitä te keksitte niille? No ei meillä ihan hirveästi ollut. Muutama välipäivä on ollut vasta tässä, nyt ollaan vasta aloiteltu. Tänään oli tommonen eilisen pelin jälkeen niin vähän vapaaehtoista jäätä ja käytiin tuossa konsulaatissa moikkaamassa siellä. Että tämmöistä pikku juttua aina keksitään. Meillä on ollut hyvät ilmat tässä nyt, että jätket käy sitten kahvilla jossain tai jotain tämmöistä ihan normihommaa. All right. No mitäs sun huulelle on käynyt, missä kohtaa toi on korjattu? No se korjattiin eilen, että eilen aamulla Barkkovi ampui tolpan kautta kiekon suuhun, mutta ei mitään sen vakavampaa. Jammu laittoi muutaman tikin ja hommat jatkuu. All right. No miten teidän joukkueessa, onko teillä, kuka tänä vuonna on semmoinen niin hauskuuttaja jengissä? No varmaan niin kuin Leksa, varmaan joka vuosi kun Leksa on mukana, niin Leksa on hauska tyyppi ja kaikki nauraa Leksan jutuille, niin täytyy sanoa Leksa. Okei. No onko joku jengissä semmoinen tuppisu? No en mä tiedä. Kyllä tuossa on mun mielestä ihan hyvin silleen, että kaikki on rennoilla fiiliksillä ja kaikki osallistuu keskusteluun ihan silleen messissä. Ei mun nyt ainakaan tässä ketään mieleen. Joo. No miten mä oon Deina, niin mua kiinnostaa, niin mikä on teillä semmonen ykköskoppibiisi? No aika paljon suomalaista on soittu nyt, että kyllä se suomalainen uppoo suomalaisia hyvin, mutta laidasta laitaa, että ennen pelejä kuunnellaan vähän teknoa ja tällaista, että saadaan hyvä fiilis päälle. Kyllä meillä kaikki menee. All right. No mut kiitos Teemu. Hyvä, kiitos.